3 korttia tähän viikonloppuun. 8.8.2025. Ja sieltä tuli korteiksi talvi ja voima, talvi ja selkeys, kesä ja rakkaus. Aloitetaan tästä talvi ja voima, mikä sopii tähän leijonan aika porttiin todella hyvin. Ja siinä Keijon viesti. Nyt on hyvä aika hakeutua kosketuksiin oman alkukantaisen energiasi kanssa. Sinun on tavallista helpompi olla yhteydessä tuohon sisäiseen lähteeseesi. Ja välillä voi tuntua siltä, kuin olemuksesi laajenesi valtavan luonnon ilmiön kaltaiseksi voimaksi. Luot kauneutta ja hehkua ympärillesi pelkällä olemuksellasi ja vaikutat muihin voimallisesti oman energiasi kautta. Tahdot sitä tai et. Muista kuitenkin, että voima tuo aina mukanaan suuren vastuun, joten käytä sitä harkiten ja rakkaudella, kun koko olemuksesi on mukana siinä, mitä teet. Sinun on helppo saavuttaa tavoitteesi. Asiat loksahtavat paikoilleen, tuntuu kuin ihme seuraisi toistaan. Hyvä, sitten mennään tuohon talvi ja selkeys. Se täytyket on sitä voimaa, niin sitten tarvitaan selkeyttä, mihin sitä voimaa voisi käyttää. Keijon viesti. Uudet tuulet puhaltavat elämässäsi ja tuovat siihen liikettä. Asiat sujuvat vaivattomasti kuin leikiten ja saat paljon aikaiseksi niin työssä kuin vapaa-aikanakin. Uudet hankkeesi ovat myötätuulessa. Käytä tämä ajanjakso energia täysipainoisesti hyväksesi. Nyt on hyvä aika luoda ympärillesi selkeyttä ja järjestää niin kotia kuin työpaikkaakin harmonisemmaksi kokonaisuudeksi, niin että viihdyt ja voit toimia niissä paremmin. Kodin sisustaminen ja järjesteleminen, vanhoista tavaroista luopuminen, rikkaruohojen kitkeminen ja muut kotoisat askareet tuntuvat houkuttelevilta. Kuulostaa kyllä ajankohtaiselta tuo järjesteleminen. Sitten mennään kesään ja rakkauteen. Kuulostaapa ihanalta. Ja tässä kohden voisi sanoa, että mä pidän nyt kameraa tälle kädessä. Niin kuva voi ärsyttävästi vähän heilua, mutta toivotaan, ettei se haittaa. Tässä avainsanat ovat rakkaus, uskollisuus, voima, yhteys, huolenpito, epäitsekkyys, sielun kumppanuus. Keijon viesti. Kun rakastat terveellä tavalla itseäsi, voit vastaanottaa rakkautta muilta. Rakkaus on rehellisyyttä, kunnioitusta ja toisen arvostusta. Rakkaus ei koskaan kahlitse, vaan vapauttaa. Todellinen rakkaus
on syvä yhteyden kokemus toisen ihmisen kanssa vaikeidenkin aikojen yli. Jos sinulla on kumppani, osoita hänelle rakkauttasi ja kiitollisuuttasi avoimesti, mutta takertumatta. Ja ilman liiallista omistushalua, sillä toista ihmistä ei voi omistaa koskaan. Jos taas kaipaat elämääsi kumppania, muista, että rakkaus tulee kyllä luoksesi, kun pysyt sille avoimena. Sinun on mahdollista saada osaksesi rakkautta, arvostusta ja kunnioitusta, joita kaipaat. Jokainen ansaitsee tulla rakastetuksi. Kiitos. Ja tässä olikin tämän elokuun leijonaportti energioihin sopivat viestit. Kiitos, jos kuuntelit.